Moi! Moi! Me kuvataan nyt tän myrkytetty karkki, mut vaan patukoilla. Tällä silmut on vähän erilaisia. Joo. Ja mä myrkytän ekan. Ja siis, no meillä nyt ootte nähnyt jo meidän naamat. Niin, mutta tää kamera on nyt vähän tälleen huonosti. Joo, ja jos joku ei siis of course näyttää vielä. Ja siis jos joku ei tiedä mikä on myrkytetty karkki, niin yksi myrkyttää karkin ja toinen ei saa syödä sitä. Niin. Joo, mä syön pikkupallonen. Ai niin, käännypäs nyt. Joo. Mikä tossa menee? Sun muurahainen. No niin. No niin, joo, toivottavasti on. No niin, mene, käänny. Ja myrkytään tän. No niin. Mä käännyn nyt. Mä myrkytän tän. Valitsitko? Joo. Okei, mä voin aloittaa. Meillä on sama. Save. Ja sit muista omaa ei saa syödä. Joo. Mä otan tän. Save. On ihan hyvä maku. Save. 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 Tehdä sikasyy. Save. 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 Oh my god, ne toinen on 4. Ja helkuttuu. Se on mun myrkytetty. Voi vitsi. No, joo. Kiitos kun katsoit videon. Me nähdään ehkä joskus. Joo. Joo, moikka! Moikka.